sattuu vitut kynätietään, ei kerro. Sieltä on ihan turha odotella mitään, se on nyt tullut selville. Suomen Galaktinen Liitto kertoo paljon enemmän näistä asioista. Iltalehdet ei kerro mitään. Suomen Galaktinen Liitto hallitsee tätä uutisointia tällä hetkellä. Avaruuselämä, avaruuskulttuuri, uutisointi. Juttu siitä, että tämä sykli on 26 000 vuoden sykli on loppumassa ja sitten se aiheuttaa sen auringon, ison auringon purkauksen, jonka kautta tulee sitten event, ja sitä eventtiä oikein täysin sota vielä, mutta se luultavasti se galaktinen yhteisö tai siihen liittyen. Pystytään sitten paljon olla tietoisia näistä, jolloin meistä tulee galaktinen laji, että me voidaan ruveta käymään vaihtokauppaa ja jakaa niitä videoita. Meissä kerrotaan, että meissä olisi 22 eri lajin DNAta. Muun muassa andromeralaisista pleidaisista Z-Tot-Rak. Tyyppejä, joka on armeijalta vuotanut videon VHS-kasetin, tämä oli Ysäriä muistaakseni, vai oliko 2000-luvun alku. 22. syyskuuta 2004 kuvattu Meksikossa. Osasit tiedottaa enemmän, jakaa jotain linkkejä, osasit luennoi. Meillä on jokaisella oma tehtävä. Jokaisella on se oma tehtävä, se mitä itsestään, mikä tuntuu itsestään hyvältä. Hän kertoo sitä, että maapallo on käytetty tiettyyn olevaisten vankilaplanettana, eli sielut, mitkä on toiminut, kapinoinut toisella planeetalla ja muuta, niin ne mitä yhdestä väitetystä Roswellin ruumiinavausvideosta, mikä väitetyssä liittyy sen Roswellin tapaukseen, mutta tämä perillisen näkökulma, eli tämä ei olekaan, heidän näkökulmasta tämä ei ole niin kuin karanteeni tai rangaistus, vaan tämä on kouluplaneetta tänne, jokainen on päättänyt syntyä tänne. Se on muutamia esimerkkejä maapallolle tuoduista elämistä, esimerkiksi norsut, niin huomas koko ajan mätsää sen 1,5-metriseen olentoon. Kun tehdään eri versioita, niin se pitää olla semmoinen, että se ei ole liian invasiivinen. Meidän tunnus on, se lukisi näin. Valon perheen kapinallinen jäsen, järjestelmien rikkoja, käytettävissä muuttamaan tietoisuuden järjestelmiä ja vapaan tahdon universumissa valmiudessa toimintaa. Eli me ollaan tultu muuttaa tätä järjestelmää. Me ollaan niitä ja ne on meitä. Meillä on se sieluyhteys. Että meillä on tämä fyysinen kierto täällä, mutta meillä on myös se sielullinen kierto. Käydään sitten kuvia avaruusoneista läpi, jotka on mahdollisesti aitoja. Näitä ei ole mun tutkimusten perusteella näitä ei ole vielä todistettu feikeiksi, joten nämä on mahdollisesti aitoja. Jokainen voi sitten päätellä itse. Jos tulee vastaan nyt semmoinen, että hei, tämä oli jostain leffasta tai joku tämmöinen, niin kertokaa mulle, niin mä sitten kyllä myöhemmin sitten tuun korjaamaan näitä asioita. Ja vielä ei ole ketään vielä korjallut näitä ainakaan silleen. Tässä me nähdään tosiaan taas semmoista, muistaakseni se oli Alien Interview nimellä, sitä Alien ei haastatella siinä, vaan tyyppejä, joka on armeijalta vuotanut videon VHS-kasetin, tämä oli Ysäriä muistaakseni, vai yksi 2000-luvun alku, kuitenkin se video löytyy. Siinä sitten tämä liikuttaa muun muassa päätään jännästi ja muuta, ja se delaa siinä. Ja siinä videossa näkyy sitten jonkinlaisia aikakoodeja ja jonkinlaista muuta tekstiä. Niin ne on varmistettu armeijan henkilöiltä, että, siinä on, että ne on niin kuin virallisia juttuja, mitä siinä videolla näkyy. Että siinä on ne aikakoodit, mikä pitää näkyä. Siinä on se osasto, missä on kuvattu ja muuta, ja sitten siinä on alussa armeijan logo ja muuta. Eli ne on niin kuin todettu aidoksi. Sitten on kysytty ammattilaisilta, mitkä pystyy tekemään tuommoisia niin kuin pupettaja ja muita, mitkä Star Warsilla ja muilla on tehnyt. Niin he sanoivat, että tuommoinen olisi mahdollista tehdä, mutta se on todella monimutkainen, kun se pää liikkuu silleen mielenkiintoista ja muuta. Että se vaatisi todella kalliit, että se on kallis projekti. No tietysti kaikenhan voi feikata, mutta mielenkiintoinen keissi. Sitten on tämmöinen, tästä mulla ei ole enempää informaatiota, mutta se on tuommoinen, näyttää vähän tämmöisen itämaisen tyyliseltä. Vanhoja kuvia osa näistä. Tämä on vähän uudempaa, 2010 jotain, niin se Policet Knob nimellä löytyy, mä en tiedä, onko sitä vielä YouTubessa, niin tämmöinen tyyppi, australainen poika, mikä väli menee kuvaava. Väli se ei löydä mitään, mutta välillä se löytää näitä olentoja, kun siellä on kokemuksia näistä. Ja tämä nousee tuolta, sen pää liikkuu ja sitten sen silmät räpsyy myös. No häneltä sitten löytyi myöhemmin, hän teki niitä vlogeja aika paljon, niin yhdessä videossa se laittaa se auton takaluukkuun semmoisen pumpattavan alieni, semmoisen yksinkertaisen vihreän jutun. Ja sitten siinä oli skeptikot heti, että nyt se selvisi, että se on, kaveri on vaan ostanut sitä pumpattavaa alienia ja vienyt sinne. Ei sen näkeneen, jos sitä katsoo ihan tarkkaan mittasuhteet, ei mätsää, ja katsotaan, se on semmoinen täysin tasainen se alieni, tiedätte, se on se pumpattava alieni, siinä on vaan piirretty silmät ja muuta. Niin tässä näkyy kolmiulotteisuutta tässä, ja tämä räpätti silmiä. Pumpattava alieni ei pysty tekemään sitä. Eli semmoinen. Sitten on tämä, mikä on pyörinyt kauan, ainakin silloin tyyliin, kun mä oon paranormaali-blogia ruvennut pyörittää, niin silloin oli tämä kuva jo olemassa, eli puhutaan vuodesta, mitä se on, 2008 tai jotain. Mä oon tosi huono vuosiluvus, mutta kuitenkin toi on vanha kuva. Ja tätä ei ole ketään tähän asti vielä debunkannut, että mielenkiintoinen näyttää mun todella ailolta. Siihen aikaan ei ollut mitään hyvin laitteista, fotareita ja muita niin hyvin, että olisi pystynyt
tietysti kaikki olisi kaikki on mahdollista, mutta sitä tämmöinen, tästä ei ole informaatiossa enempää. Tämä on myös tämmöinen, mikä on pyörinyt jostain 2010-luvusta asti tai jotain. Tämäkin on kohtu vanha kuva, mutta todella hyvä laatuinen kuva. Ja näyttää todella niin kuin silleen, että on ainakin fyysinen objekti, fyysinen olento on. Ja tuosta on useampia kuvia eri kulmista myös. Tämä on sitten tämmöinen, vaikuttaa jos joku sikiö, näyttää ehkä vähän muoviselta ja feikiltä, en osaa sanoa, mutta voi olla feikki. Muistaakseni tästä taisi olla joku, että tämä saattaa olla jostain leffasta. Mulla on joku hämärä mielikuva siitä, että tämä saattaa olla leffasta. Eli tuosta en mene 100 varmuuteen, että olisi aito. Tuossa on tuommoinen. Tämä on siitä yhdestä väitetystä Roswellin ruumiinavausvideosta, mikä väitetyssä liittyy sen Roswellin tapaukseen, mutta tämä koko ajan mätsää siihen 1,5-metriseen olentoon, että ne olisi niin korkeinta ollut 1,5-metriseen olentoon. Tämä ei mätsää siihen, niin en osaa sanoa sitten. Tässä on tämmöinen, minkä ihan tämmöistä röpöilystä vähän kuvempaa, tuostakin on useammista kuvakulmista kuvia. Tämä on myös yökameralla otettuja kuvia, silloin ne kohteet heijastuu tuolla jännästi. Näyttää jotenkin feikeltä tuo heijastus, mutta kun se vaan toimii sillä tavalla se yökamera. Mä oon itse muun muassa käyttänyt semmoista HI8 kasetille nauhoittavaa kameraa 2000-luvun alussa. Niin kuvaltiin kaveritten kanssa, niin kyllä se ihmisetkin heijastuu siinä tuolla tavalla. Näyttää jotenkin feikiltä siinä ihmisetkin. Että se toimii vaan tuolla tavalla, kun se vihertää sen kuvan. Se on tulee eri värispektrillä, tuo näkyy valotkin taivaalla. Aika pieni ne olennot on tuohon, niin kuin vertautu haitaa. Nämä on varmaan just niitä 20-30 senttisiä. Tuossakin näkyy tuommoinen. Ja tämä on nyt uusin, mitä mä oon sanonut haltuun. 22. syyskuuta 2004 kuvattu Meksikossa. Ja tällöin tuossa on tuo kamerankin tiedot, Kodak DX4530 kamera. Ja mielenkiintoinen keissi vai mitä? En tiedä sitten. Mä en tiedä, olisiko tästä ollut joku videokin vielä vai onko tämä pelkästään kuva, mutta tuollainen. Eli ihmislaji, tämä meidän niin kuin geenipooli, tulee alun perin Lyyrasta. Ja sieltä olisi lähtenyt jakautumaan sitten muun muassa maapallolle, Pleiadeihin, Orioniin ja niin edespäin on sitten. Sitten on myös muista tähtijärjestöstä niin kuin lähtenyt jakautumaan, että Orionissa myös saattaa olla muutakin kuin tätä meidän geenipoolia. Ja niitä on myös sitten, että sitä geenipoolia on vähän muutettu niin edespäin. Ja meissä kerrotaan, että meissä olisi 22 eri lajin DNAta. Muun muassa andromeralaisilta, pleiadaisilta, zetoilta, rakoilta ja niin edespäin. Ja mä muistan, kun joku sitten sanoi, että eihän nyt rakoilta ole, eihän meillä ole reptiilinaista mitään. No meillä on se reptiilinen brain osa-alue myös. Eli meillä on myös sitä. Ne on myös meidän sukulaisia. Pleiadaiset on andromeralaiset, kaikki nämä on meidän sukulaisia. Ja puhutaan siitä, että meiltä olisi tuotu tänne sitten, ja sen takia meidän on niin kuin meillä on useita rotuja, kulttuurinen monimuotoisuus maan päällä, koska sit meitä olisi sitten tuotu ehkä myös eri puolilta, tai ehkä olisi sitten geeniteknologialla muutettu vähän ja muuta, että siinä on ehkä anunakin tullut väliin jossain vaiheessa muuttanut sitä alkuperäistä geenipuolia ja niin päin. Ja tässä on tämä, kun joku kysyy, että ollaanko me karanteeniplaneetta. Tämä on niin kuin kauan ollut niin sanottu vankilaplaneetta, karanteeninen planeetta. Tässä on sitten Zeta Orionlaisten kautta Zeta-retikulilta tulee eniten grey-alineiden, grey-humanoidien näkökulma. Tai tämä perustuu siihen Airilin kertomukseen, mistä on sitten tehnyt muun muassa, mitä UFO-sarjassa on kertonut. Hän oli yksi, mikä on otettu sitten Roswellilta talteen, ja sitten häntä sitten telepaattisesti kuulusteltiin, ja hän telepaattisesti antoi informaatio. Ainoastaan yksi nainen pystyi hänen olemaan yhteydessä, mutta ei saanut sitten oikein mitään auki. Niin hän kertoo sitä, että maapallo on käytetty tiettyyn olevaisuuteen vankilaplanettana, eli sielut, mitkä on toiminut, kapinoinut toisilla planeetalla ja muuta, niin ne on sitten tapettu ja ne sielut on lähetetty syntyä sitten tänne ihmiskokemukseen, tämän kertomuksen mukaan. Ja sitten tähän kuuluu tietysti tämä unohduksen verho, ettei muista entisiä elämiä. Ja maapallo on myös niin sanottu elävä kirjasto, eli eläimet, kasvistot ja hyönteiset, kaikki on, tämä monimuotoisuus johtuu siitä, että tänne on tuotu paljon elämän monilta eli planeetoilta. Myös sen takia meillä olisi sitten näitä eri rotuja, että olisi afrikkalaiset ja sitten olisi pohjoismaalaiset ja niin edespäin, itämaiset ja niin edespäin, eli myös siitä, että on niin kuin eri puolta. Mutta tässä on sitten pelaajallisen näkökulma, eli tämä ei olekaan, heidän näkökulmasta tämä ei ole niin kuin karanteeni tai rangaistus, vaan tämä on kouluplaneetta tänne, jokainen on päättänyt syntyä tänne.
on ollut mahdollisuus valita tämä kokemus. Me ollaan päätetty sielusuunnitelmassa, me ollaan syntytty tänne, tullut tänne kokemaan näitä dualismia muun muassa, eli vähän kärsimään ja on haasteita ja muuta, koska se on harvinainen planeetta, missä pystyy kokemaan sitä, että jos on 5D:ssä korkeammalla planeetan värähtely, niin semmoista ei pysty oikeastaan siellä kokemaan. Ja me ollaan tultu tänne tarkoituksella ja me on tultu tänne myös kokemaan tämä niin sanottu ylösnousemus, 5D-meno, sadonkorjuu, mitä sanaa sitten halutaan kuva, kaliuka, mitä näitä on kuvattu vanhoissa kirjoituksissa, että tulee semmoinen uusi aika, että me mennään sinne 5D:hen, niin me ollaan tultu opettaa tänne. Mä uskon, että se on meidän kaikkien tehtävä, tekin, mitkä katsotte täällä, niin on tarkoitus jakaa näistä tietoa eteenpäin. On tarkoitus, niin kun se erilainen vaihe tulee, kaikki ei välttämättä ole tässä vaiheessa vielä niin kuin mukana tässä projektissa, tiedottamassa herättämässä ihmisiin, mutta sitten kun tulee se julkistus, hei, että täällä onkin nyt avaruuselämää, niin sitten on niitä tyyppejä, mitkä ei ole vielä tietoisia näistä, mitkä on kauan pakoillut näitä asioita, mitkä on kauan ollut illusioissa ja hypnoosissa, että nämä ei ole mahdollisia, niin ne saattaa ruveta epäilemään omaa mielenterveyttään ja muuta, ja saattaa niin kuin seota vähäksi aikaa, niin viimeistään sitten he tarvitsevat myös teidän apua. Eli tänne on miljoonat sielut tulleet kaukaisista maailmoista vapaaehtoisina kokemaan normaalia maanelämää ja sitten herättämään myös tätä maapalloa uuteen niin kuin tasoon, mihin me ollaan menossa. Niin kuin Jeesuskin puhui siitä paratiisista, että hän oli niin kuin viemässä ihmisiä paratiisiin, niin me tavallaan tuodaan sen paratiisi tänne maapallon päälle. Että se on yksi aikalinja, missä sitä luodaan. Yksi aikalinja on se, että kuolee täällä ja syntyy toisella planeetalla. On erilaisia vaihtoehtoja. Tässä on muutamia esimerkkejä maapallolle tuoduista elämistä. Esimerkiksi norsut. Niin suurin koskaan punnittu norsu ammuttiin Angolassa vuonna 1975. Ja se painoi 10,4 tonnia. Eli 10 400 kiloa. Norsut on siis todella isoja. Todella isoja maaeläimiä, niillä on hyvä muisti ja kaikkea. Ja se on jännä, koska ne on isoja. Se kertoo just siitä, koska ne on alun perin tuotu sellaiselta planeetalta, missä oli niin iso se vetovoima. Paljon isompi kuin täällä. Siellä piti olla massiivinen, että siellä pystyy edes liikkumaan. Jos siellä ihminen menisi, niin sun pitäisi ryömiä maata pitkin. Niin sitten on vesinokkaeläin. Ensimmäistä kertaa, kun tämä löydettiin, niin tätä on luultu sitten. Tieteilijät luulivat, että tämä on tämmöinen hyvin suunniteltu huijaus. Mutta on ihan oikea eläin, sitten tämä nykyään tiedetään paremmin. Ja tämä on niin kuin, käytännössä tämä on niiden yhden orionalaisten projekti. Ja ne sekoitti majavaa sekä ankkaa. Ja tässä tehtiin kolme versiota. Ja kolmas on se, mikä on täällä planeetalla. Aina kun tehdään eri versioita, niin se pitää olla semmoinen, että se ei ole liian invasiivinen. Eli se ei saa, niin kuin saa liikaa tuhota muita lajeja, että ne menisivät sukupuuttoon. Eli se pitää toimia kato symbioosissa. Se ei saa myöskään olla liian heikko, että se ei kuole nopeasti, että se pystyy selviytymään. Niin tämmöinen söpökaveri, niin täällä sitten laitettiin semmoinen sähköaisti. Eli tämä pystyy jotenkin sähköisesti aistimaan, mikä on mielenkiintoista. Ja sitten vielä se, että täällä on tämmöinen kannus takajalassa, miltä pystyy levittämään myrkkyä, mikä antaa muun muassa ihmiselle aiheuttaa todella kovaa kipua. Eli tämmöinen pikkusöpö kaveri niin pystyy aika pahasti laittaa kyllä vastaankin. Eli sitten on tehty just semmoinen, että se elää hyvin symbioosissa. Ja tosiaan orionaisten projekti sen Airilin antamin tietojen mukaan, niin tämä on orionaisten projekti. Niin on tietynlaisia NS-firmoja, mitä sitten tekee näitä eri planeetoilla myös ja niin kuin käy vaihdantaa niillä, että ne tuo sinne jonkun uuden lajiin ja saa sitten vaikka sieltä jonkun lajin. Mitä on sitten näiden avaruustyyppien tehtävä maapallolla? Täällä vierailee usein eri lajeja useista paikoista. Ne tulee useista eri niin kuin tähtikunnista ja kaikki ei löydy meidän tähtikartoista. Me ei ole niin kuin todellakaan hirveästikään päästy katsomaan vielä sitä. Jos me otetaan vaikka tuo Andromedan galaksi, mikä me pystytään ottaa kuviin, niin me ei ole löydetty kaikkia tähtiä sieltä vielä. Me osa niin himmeet, että meidän kamerat ei riitä siihen. Kaikki planeettoja todellakaan, me ei edes nähdä niitä planeettoja, mitä Andromedassa on, koska meillä ei riitä sinne asti. Eli siinä on vähän semmoista ongelmaa. Ja ei edes Pleiadeista olla kuvattu kaikkia planeettoja. Ja itse asiassa näistä on muun muassa Elena Danan on sitten kertonut. Nyt en muista sitä tähtijärjestelmää, mutta hän kertoi yhdestä tähtijärjestelmästä, että sitä yhtä tähteä ja kiertä oliko se kaksi planeettaa. Hän kertoi siitä ja sitten meni jonkun aikaa sitten, kun se asia varmistettiin, muistaakseni NASA löysi sitten ne planeetat. Eli hän tuosta muun muassa oma tutkimus on tehty sitä tuosta Elena Dananin antamista tiedosta. Hän on henkilö, mikä sitten käy välillä aluksilla. Hänellä on oma yhteishenkilö Thorhan, mikä on
Pleiadian taikitalainen. Jostain syystä noi Pleiadian taikalaiset tulee joka puolelta vastaan, että niillä on niinku suurin tiedotusprojekti varmaan, mikä on niinku menossa tällä hetkellä, on heidän. Jonkin verran andromedalaisetkin tekee sitä, Alex Collier muun muassa. Mutta aika paljon sitten löytyy kanava, missä juuri Pleiadian taikatalaiset, eli Pleiadian tähtijärjestelmä, se on iso tähtijärjestelmä. Siellä on useampia tähtiä ja niiden ympärillä on useampia planeettoja. Taiketa on yksi tähti siellä. Sitten on Alcyone muun muassa yksi tähti, niistä tulee myös porukkaa sitten, että he voi sanoa, että he on alcyonelaisia. Tai ja sitten voidaan tarkentaa, että okei, sä tulet taikelta, no miltä planeetalta taiketaan tähtiä kiertävältä planeetalta, kun siellä on useampia planeettoja. No Erra on yksi semmoinen. Aika mielenkiintoinen nimi kuin Erra, ja sitten planeetan toinen nimi on Terra myös, eli Erra ja Terra. Ne on aika samankaltaisia. Ja siellä on muun muassa sellainen alue sitten, mikä muistuttaa todella paljon Irlantia. Et siinä on todella paljon sama värähtely, samanlaista kasvikuntaa, samanlaista kivistöä, tälleen näin. Eli aika mielenkiintoista. Mutta mikä on heidän tehtävä sitten täällä? No, he on tullut tänne, heitä kiinnostaa ihan niin kuin tämmöinen kulttuuri. Samalla tavalla kuin miksi me mennään toisiin maihin, miksi tehdään tutkimusmatkoja toisiin maihin. No kun ne on todella eksoottisia, on todella hienoa katsoa, mikä niiden kulttuuri on, minkälaista teknologia, minkälainen asustus siellä on, minkälaisia tapoja, miten ne toimii, kunnioittaako ne muut lajeja, minkälaisia ne on, niin tälleen. Niin heitä kiinnostaa myös sitten. Ja myös nämä, mitä planeetalla on sitten, kun tämä on toiminut sellaisena kirjastona, mistä voisit hakea niitä eri lajeja vaikka sitten, tai kerätä kasvinäytteitä tai muita. Ja osa on sitten myös on niin kuin mahdollisesti maapallolla natiivejakin, niin tämmöiset kiinnostaa. Ja meidän musiikki kiinnostaa muun muassa andromedalaisia tosi paljon. Heillä on isot kirjastot meidän musiikkia, muun muassa jatsia. Että he ei hirveästi tykkää semmoisesta musiikista, missä on niin kuin lauletaan, mutta he kiinnostaa enemmän se, että se tunne välittyy niiden soittimen kautta. Ja osa näistä tyypeistä on syntynyt aluksissa ja pitää niitä koteenaan sitten. Ja osalla saattaa olla useita koteja, että kiertelee niin kuin vaikka Pleiadian tähtijärjestelmässä saattaa olla 3 eri planeettaa, missä he asuu ja kiertelee. Ja osalle ehkä on viihdettä, osa tekee tiedettä sillä, että kerää informaatiota, mikä menee niiden kirjastoihin ja laitteistoihin sitten, että ne pystyy kertoa ihmisestä. Ja totta kai niitä kiinnostaa, koska ne on itse, tai me ollaan, te olette inkarnoituneet tänne. Et me ollaan niitä ja ne on meitä. Et meillä on se sieluyhteys. Että meillä on tämä fyysinen kierto täällä, mutta meillä on myös se sielullinen kierto. Ja niitä on osa sitten myös valvoa ja suojella maapallon ulkoisilta hyökkäyksiltä. Tavallaan me ollaan ollut sen karanteenissa, että tänne ei niin vaan tulla, ja tämä ei niin vaan hyökätä ainakaan. Eli niitä on sitten estetty aika paljon. Täältä on poistettu myös niitä negatiivisia lajeja, mitkä on koittanut perseillä täällä. Ja on sitten salassa toiminut myös meidän valtioiden kanssa. Muun muassa oli orionilaisilla oli Eisenhowerin kanssa sopimus aikoinaan muun muassa. Ja se on sitten vissiin kummottu nykyään, mutta ne silti jatko niitä sijappamuksia, mutta ne on käsittääkseni niin kuin 99% on nyt lopetettu se, että setat ei enää tee niitä abduktioita ja ota niitä kivuliaita näytteitä. Nehän koitti tehdä hybridilajeja ja on tehnytkin sitä, missä on niin kuin osittain ihminen puolittain seta, koska ne on hävittänyt muun muassa tunteet ja he on enemmän sitten biologisia robotteja, eli ne on niin kuin, heitä voisi niin kuin enemmän kuvata kasveiksi, liikkuviksi kasveiksi, mitkä on niin kuin robotin järjellä, ne on todella älykkäitä järjellisiä, mutta niillä ei ole niin kuin tunteita. Sen takia ne joutuu tekemään, kun ne ei pysty lisääntyä keskenään. Ja niillä on kaikki tunteet lähtenyt, sen takia ne on tehnyt sitä hybridilajia. Mutta joo, eli se on myös muun muassa niiden orinlaisten tehtävä sitten. Mutta mikä on meidän tehtävä sitten? No, me on tullut kokea tätä ihmiskokemusta tosiaan. Meillä on vapaa tahto ja meillä on tähtisiemeniä, että teistä suurella todennäköisellä jokainen, ketä nyt seuraa tätä, on tähtisiemenen. Jos nämä aiheet kiinnostaa, niin luultavasti on niin kuin. Ja meillä on tarkoitus tiedottaa näistä asioista, kertoa näistä asioista. Ja me ollaan tultu muuttaa tätä järjestelmää. Eli meillä on tultu vaan katselemaan tänne. Me ollaan tultu muuttaa tätä. Ja osa tekee sitä, että ne juttelee vaan kavereille, on läsnä ja tuo sellaista positiivista energiaa. Osa sitten tiedottaa enemmän, jakaa jotain linkkejä, osa sitten luennoi. Meillä on jokaisella oma tehtävä. Jokaisella on se oma tehtävä, se mitä itsestään, mikä tuntuu itsestään hyvältä. Että on pelkästään niitä, mitkä jakaa vasta hyvää energiaa. Ne saattaa mennä vaikka baareihin, ottaa pari bissejä kavereiden kanssa. Ja jakaa sitä hyvää energiaa sinne, että mulla on parempi olla. Eli tullut nostaa niitä värähtelyitä korkeammille taajuuksille, jolloin pystytään sitten paremmin olla tietoisia näistä, jolloin meistä tulee galaktinen laji, että me voidaan ruveta käymään vaihtokauppaa ja jakaa niitä videoita ja kuvia toisilta planeetilta, mikä tällä hetkellä on esteenä. Ja sen takia on tapettu porukkaa ja on saatettu aiheuttaa jopa sottiakin, jos on niin kuin isoja juttuja. Ne on niin kuin, me ei edes tiedetä, kuin isoja juttuja ne on, että jos nyt toiselta planeetalta annettaisiin video tänne,
missä joku blokaisi toiset planeetalta ja kuvailisi humiksia siellä, niin se voisi aiheuttaa aika paljon isoja juttuja. Että siinä saatettaisiin vaikka yksi kaupunki tuhota kokonaan ja syyttää sitten jotain meteoriittia tai Venäjää siitä, koska sieltä kaupungit olisi lähtenyt se video jakantuma, niin olisi pitänyt kaikki todisteet poistaa. Eli tämmöisiä pitää muun muassa estää. Sen takia kaikki tiedonjako ei ole täysin vielä avointa, mutta me ollaan koko ajan menossa siihen, että se on enemmän avointa. Ja tällään. Tähti taivas myös maapallon näkökulmasta on todella kaunis. Nyt kun haluan tulla oppia tanssimaan, tanssilajeja muun muassa tänne. Ja myös tosiaan ollaan tullut muuttaa tätä systeemiä. Eli todella mielenkiintoinen juttu. Tässä on tämä Playerlisten herätysviesti Valon perheelle. Tämä löytyy mun YouTube-kanavalta, eli jos menette YouTubeen, haette sinne www.vespa, tai voitte kirjoittaa sinne Vesa-äijällä, niin sieltä löytyy se mun kanava. Niin siellä on sitten toi koko Playerlisten herätysviesti Valon perheelle. Se tulee, kun löydätte mun kanavan, klikkaatte se mun kanava auki, niin se tulee heti, se rupeaa automaattisesti pyöriä sieltä, jos ei, niin se on heti ekana siinä. Siinä on se aika pitkä viesti, mutta mä nyt en käy tätä sen enempää tässä, meillä on rajallinen aika, niin nämä kertoo, että meillä on ollut sama rajoitettu taajuus tavallaan päällä koko ajan, ja me ollaan tultu nyt muuttaa sitä taajuutta. Noin 300 000 vuotta on ollut ainakin sama taajuus, ja meillä on nyt siinä evoluutiovaiheessa, että se on tulossa muuttumaan. Sen takia meillä on myös nämä mullistukset menossa, nämä K-jutut ja kaiken maailman hämmingit menossa päällä sen takia, että ne on ne synnytyskivut ennen kuin se lapsi syntyy niin sanotusti. Kuminahan vedetään tarpeeksi taaksepäin, sitten lähteekin toiseen suuntaan niin sanotusti. Eli me lähdetään sinne hyvä juttu, mutta varjoelitti taistelee vielä vastaan niin sanotusti. Näinhän se homma toimii niin sanotusti. Tulepa monta kertaa toi niin sanotusti sana. Mutta tässä on aika tärkeä juttu, mikä on niinku meille viesti siinä Barbara Marciniakin kirjassa, mikä siinä on tämä Playerlisten herätysviesti, niin siinä mainitaan, että nämä playerilliset pitää meitä tämmöisinä. Että jos meidän niin kuin sielua, meidän olemusta, teitä kuvattaisiin, minkälaisia te olette, niin siinä teidän annettaisiin sitten sellainen passi, missä lukee se, että mikä teidän identiteetti, mikä teidän tunnus on. Se lukisi näin. Valon perheen kapinallinen jäsen, järjestelmien rikkoja, käytettävissä muuttamaan tietoisuuden järjestelmiä vapaan tahdon universumissa valmiudessa toimintaa. Eli me ollaan tultu muuttaa tätä järjestelmää. Rahajärjestelmää, terveysjärjestelmää, kaikki on tulossa muuttumaan. Te olette osana tätä muutosta. Ja galaktinen yhteys on osa sitä. Ja tässä on nyt on niin kuin puhuttu siitä, että tämä sykli on 26 000 vuoden sykli on loppumassa. Ja sitten se aiheuttaa sen ison auringon purkauksen, jonka kautta tulee sitten event. Ja sitä eventtiä oikein täysin sota vielä, mutta se luultavasti se galaktinen yhteys tai siihen liittyen. Meidän DNA aktivoitu niin edespäin, ehkä tulee jonkinlaisia voimia, mistä puhutaan. Ja meidän Antarktiksen yläpuolella muun muassa on tuo otsonikerroksessa aukko. Jännä, että se on taas se Antarktiks tulee tässä, missä me näytin niitä videoita, missä on ne tukikohtia ja muuta. Siellä on ollut otsonikerroksessa iso aukko, niin sitä muun muassa sitten on paikattu. Ja sitten meidän magneettinen kenttä on heikentynyt. Ja sitten samaan aikaan myös tuo maapallon magneettinen pohjoisnapa, tai nämä navat on niinku liikkunut, vaihtanut, niin kuin, pohjoisnapa on liikkunut todella paljon. Se on ihan eri paikassa, kun se oli niin kuin 10 vuosia sitten. Joka johtuu siitä, että toi, niin kuin, me ollaan menossa siihen muutoksen aikaan. Ja tämä on tosiaan tuo aurinko aktivoitumassa. On tullut jo noita X-luokapurkauksia vähän aikaa sitten, mitä mä ennustelin etukäteen videoilla. Ne tapahtui sitten, meni noin kuukausi, niin tuli semmoinen, oliko se X3-luokan purkaus vai mikä se oli. Mä tein sitten molemmista artikkelin, tein siitä tapahtuneesta purkauksesta, sitä ennen mä olin tehnyt ennustuksen, että tulee tapahtumaan, mihin nämäkin tiedot liittyy. Niin toi on sitten aktivoitumassa vielä enemmän. Että on tulemassa isompi purkaus, mutta mitään tuhoja ei tule. Mitä maanjäristyksiä ja jääkausia ei tule, mitä aikaisemmin on tullut, koska meidän magneettikenttä on nyt on parannettu semmoiseen, että se pystyy suojaamaan ne. Eli siellä Antarktiksella juuri on semmoinen asema, mikä on näiden humisten teknologiaa, mikä luo semmoisen artifisiaalinen eli keinotekoisen magneettikentän, mikä sitten estää sen, että auringosta tulee todella paljon energiaa kyllä tänne ja se aiheuttaa muutoksia muun muassa aktivoimien DNAta ja tälleen, mutta se negatiivinen puoli jää pois, eli se ei niinku tuu aiheuttaa sitten maanjäristyksiä ja veden nousemia tai jääkausia, mitä on tapahtunut 3000 vuoden välein aina, eli aina kun tuo 20 000 vuoden sykli on siinä puolessa. Tämä liittyy luultavasti siihen Nibiruun, mikä on jossain ehkä
Siitä on kauan puhuttu, että se tulisi, mutta ei ole näkynyt vielä. All right. Ja sitten on tämmöinen galaktinen vetomus tehtiin vuonna 2021 vuoden lopulla. Ja silloin oli muun muassa mun kanavalla yhteismeditaatio ja siihen osallistui 1000 tyyppiä silloin. Ja käsittääkseni 1000 ihmistä tai enemmänkin oli sitten kirjoittanut myös sen vetomuksen. Eli siellä oli kaksosainen, oli tämmöinen yhteismeditaatio, että me halutaan nyt tämmöistä väliintuloa, että tänne tulisi nämä galaktiset porukat yhteyttä. Ja sitten, että sitten myös meritoitiin sitä niin kuin tällainen, että yhteistoimi. Ja tämä oli maailmanlaajuinen projekti, tämä ei ollut mikään mun aloittama projekti, vaan tämä oli maailmanlaajuinen. Suomesta oli noin 1000 varmaan enemmänkin tekemässä tätä. Meditaatiossa oli noin 1000 ja vetomus teki varmaan enemmän, allekirjoitti sen. Ja siinä yhtäaikaisia osallistujia oli arvon mukaan noin 150 ja 200. Ja siinä luotiin semmoista tietynlaista valokenttää ja pyydettiin yhteyttä, koska täällä on vapaan tahdon planeetta. Jos me ollaan koko ajan epätietoisia siitä, että muualla on elämää ja me ei pyydetä heitä tulemaan tänne, niin sitten me vapaan tahdon mukaan ollaan siinä pimennossa. Mutta nyt me ollaan tehty se kutsu ja se toimi. Ja siinä sitten lähiaikoina vähän sitä ennenkin oli vähän semmoista muutosta jo menossa, että tuli tämä Space Force ja sitten muun muassa kongressi rupesi kertomaan näistä, mitä nyt on lähivuosina, joka vuosi kongressi pitää avata vähän näitä. Ja ne on ollut semmoista hyssyttelyä, että joo, on muutamia juttu, meillä on liian vähän dataa, ei me tiedetä, mitä tuolla tapahtuu, vitut, kyllä ne tietää, ei kerro. Sieltä on ihan turha odotella mitään, se on nyt tullut selville. Suomen Galaktinen Liitto kertoo paljon enemmän näistä asioista, Iltalehdet ei kerro mitään. Suomen Galaktinen Liitto hallitsee tätä uutisointia tällä hetkellä. Avaruuselämä, avaruuskulttuuri, uutisointia, se on meidän tehtävä tiedottaa suoraan avaruuselämästä, niistä kulttuureista, miten ne toimii ja tälleen. Kansi seurata sieltä niitä artikkeleja, ne on, ei tarvitse olla jäsen, ihan ilmaiseksi löytyy ne artikkelit sieltä aina. Jos haluaa tukea, niin voi liittyä myös jäseneksi kyllä. Ja exopolitiikka.fi-sivusto on myös hyvä, siellä käsitellään myös näitä silleen, sielläkin käsitellään kulttuureita jonkun verran ja paljon ufo-ilmiöitä ja muuta. Et ne on kaksi sivusta, mitä kannattaa seurata, jos haluaa pysyä ajan tasalla näistä. All right, ja sitten onkin sen jälkeen, no tuossa oli sitten se israelilainen tyyppi, se israelilainen avaruusjohtaja, entinen, niin mikä on 20-30 vuotta ollut siellä töissä, niin kertoi myös aika hyvin nämä ajankohdat mätsää kohdallaan. Sen jälkeen lähti, tai on ollut kaikenlaista myrskyä myös siinä aikoihin, että on ollut nämä kohvirukset ja ukraanat ja muut. Ja vähän lisää avaruusuutisia tähän. Tässä ihan vähän aikaa sitten muun muassa tuo myytin kertoo, että kanavalla käsiteltiin sitä, että maapallon keskusta onkin hidastunut yhtäkkiä. Eli se on niin kuin, tavallaan, että maapallo olisi pysähtynyt tai niin kuin olisiko ne jopa, ei ne navat varmaan vaihtanut paikkaa, mutta oli niin kuin lähellä. Tuntui vähän siltä, että olisi jo. Et me ollaan selvästi siinä 26 000 vuoden syklin lopussa. Et koht tulee niin kuin tietoisuudet näistä ja sitten nämä ufot, mitä ammuttiin alas ja aluksi vähän niin kuin pidettiin tarkoitus sillä, että ei kerto mitään niille, että miten ne vähän reagoi siinä, luuleeko sinne alin porukkaa tai muuta, onko ne humanoideja. Tällä vähän testattiin siinä selvästi, kun ei kerrottu, mutta sitten ne veti sen päkkiin. Ne ei halua vieläkään olla niin kuin rehellisiä meille. Ja tuskin ne mitään ampuisi siellä, niin kuin jotain, niin kuin, se oli vaan semmoinen, ehkä ne halusi siirtää narratiivin vähän sivuun. Koska ne tietää sen, että nämä tullaan kohti julkistamaan, niin ne haluaa jotenkin, että kyllähän joo, me ollaan puhuttu teille kerros. Avoimesti ollaan kerrottu koko ajan, vaikka on niin kuin 50-luvulta asti salailtu. Ja sitten Elena Danan on kertonut muun muassa, että tämä Blue Ridge-vuoriston sisäisessä tukikohdassa on tämmöinen maailman galaktisen federaation sekä maa-alianssin kokoontuminen ollut. Eli siellä on mietitty nimenomaan tätä, että koska se aloitetaan tämä projekti, ja luultavasti tänä vuonna se, että ruvetaan niin kuin julkisemmin jakaa tietoa näistä ja kerrotaan, että hei, 7.1.2023 oli tämä maa-alianssin galaktisen federaation projekti, ja sitä on sitten, siellä on mietitty isompaa julkista näyttäytymistä ja niin edespäin. Ja sen jälkeen on ruvennut tulla tietoa, muun Elena Danan kertoi siitä, että siellä Giisassa pyramiden alla on sitten semmoinen uusi paikka, mitä ei ole aikaisemmin löydetty, ja sitten siellä on semmoinen tuoli, millä saisi avaruusyhteyden. Eli sellaisessa saisi yhteyden, ilmeisesti sillä pystyisi teleporttaamaan jopa. Ja sitten tuli sen jälkeen semmoista tietoa. Ihan uutisissa on kerrottu, että kisan alta löytyi semmoinen uusi alue. Uusi alue löydettiin sieltä, mutta vielä ei ole kerrottu sitä tuolista mitään. Eli tässä nyt testataan sitä, että onko ihmiset, on eri paikoissa on annettu jo ihmisillä tietyllä armeija
osastoilla muun muassa siitä koordinaatteja ja paikkoja, missä on käyty. Muun muassa Coloradossa maan alla on ollut semmoinen paikka. Ja nyt ne testaa sitä, että kertoanko näistä julkisesti, miten näihin reagoidaan. Näistä muun muassa JP on yksi lähde, mitä UFO-tutkija Michael Salla on haastatellut. Niin JP on kertonut, että se on sitä armeijan projekteissa käynyt niissä, ja hänellä on oikeasti kertonut niistä julkisesti, ja hän on kertonut täällä UFO-tutkija Michael Sallalle. Eli kannattaa Michael Sallan kanavaa seurata myös YouTubessa, jos haluaa näistä tietoa. Mutta mikä media ei ole näihin tarttunut, kun se on vähän liian niin kuin tarkkaa informaatiota, että siellä on alus ja siellä on hieroglyfejä niin kuin 100 000 vuosien takaa, ja siellä on joku alus, ja siellä on kaikenlaista teknologiaa ja kaikenlaisia metallilaattoja ja niin edespäin, mitä muun muassa Raamatus kertoo metallilaatoista, niin mielenkiintoista. Elämme ehkä raamatullisia aikoja, ehkä. Ja se on aikaisemmin ollut noin pyramidit varjoeliitin hallussa, eli ne on pystynyt päättämään, ketä sinne menee, ketä ei. Niin nyt on kerrottu, että ne olisivat positiivisempia eliittiä hallussa, ja on ainakin kerrottu, että siellä on semmoinen löytynyt jo paikka sieltä alta. Ja Elena on kertonut myös, mitä hänellä on näytetty maapallon tulevaisuutta. Eli hän on pystynyt käyttämään, oliko se Pleiadilaisten, ja käsittääkö se oli Pleiadilaisten teknologiaa, hän on siellä aluksella kuitenkin ollut, niin hän on siellä käyttänyt semmoista teknologiaa, hänellä on näytetty semmoisella niin sanotulla looking glassilla, mikä millä pystyy näkemään tulevaisuuteen. Niin. No joka tapauksessa siellä aluksella teknologiaa, jossa on nähnyt noin 20 vuotta eteenpäin aikaa sitten, silloin näytetty. Siellä on muun muassa ollut levitäviä lentäviä autoja. Ja Elena on kertonut, että tällä hetkellä niitä massa valmistetaan jo muun muassa kuussa ja toisessa paikkaa. Ja ainakin yksi avaruuslaji on niitä valmistamassa tällä hetkellä, mikä on siihen niin kuin laitettu johtaa sitä projektia, että ne massa valmistaa semmoista teknologiaa, mitä me tullaan käyttämään. Ilmeisesti näitä merkpedejä myös siellä sitten tehtäisiin tällä hetkellä jo. Ja niitä ilmeisesti merkpedejä on jo muutamassa paikkaa käytössä. Ja niitä pikkuhiljaa ruvetaan levittää ympäri maapalloa. Ja ne tehdään samaan aikaan. Eli tähän julkistukseen kuuluu se teknologia myös. Eli tulee antaa teknologiaa. Me ei voida kumota sitä tietoa, että hei, että no tuossa on vaan pari kuvaa jostain. Tai tämä voi olla joku CGI. Vaan ne tulee olemaan isompia näyttäytymisiä, tulee ihan käsipäiväjuttuja jossain vaiheessa, ja meillä annetaan tätä teknologiaa. Eli meistä tulee galaktinen laji, me pystytään kohta matkustelemaan ilmaiseksi vapaasti planeettojen välillä. Se on se juttu. Meillä tulee olemaan omat lentävät autot. Mieti semmoinen asunto, mikä olisi niin kuin liikkuva asunto. Että sä voisit lentää sun omalla niin kuin 44 yksiöllä, missä sulla on kaikki siellä, mitä sä tarvitset. Sä voisit välillä asua vaikka Brasiliassa, sä laskeudut sinne. Sä voisit sitten kaveritten kanssa tehdä jonkun kokoontumisen, että mennään tuonne Laakela-alueelle ja laitetaan sitten sinne, lasketutaan vierekkäin ja sitten ne voidaan ne yhdistää ne alukset. Eli siellä voisi sitten pitää omat bileet ja muuta. Ja mietit tälleen, että ajattelisi miettiä naapureita siitä, että on musiikkilla ihan kovalla, kun sä voit laskeutua jonnekin keskellä aavikkoa sun aluksella, mikä kerää sen energiaympäristöstä, eli lämpöenergiasta ja säteilystä ja valosta ja kaikesta se energia, niin mieti etteristä. Tuo on sitä tulevaisuutta, missä me tullaan olemaan. Me tullaan olemaan galaktinen laji. Me eletään todella hienoja aikoja nyt. On aika tutustua avaruusveliin ja avaruussiskoihin. Pystyy pyytämään yhteyksiä. Monesti ne alkaa unissa aluksi. Kantaa nukkumaan mennessä voi pyytää, että nyt haluan olla vaikka Pleiadilaisiin yhteydessä, andromedalaisiin, mikä vetäkään puolensa. Pyydä sitä yhteyttä ja sitten kun herät, niin mietit, tuliko mitään unia, mitkä muistaa paremmin, mitkä oli selkeämpiä. Missä oli tuntu, että sellainen kontakti päällä, olitko jossain valantona tai muuta. Me ei olla yksin, eikä ole koskaan oltu yksin. Ja tämä vuosi on luultavasti se, koska nämä tullaan enemmän starttaamaan ainakin nämä projektit, ainakin tätä on nyt aloiteltu. Ja tämä nyt huomaa nyt jo tästä muuttuneessa narratiivissa myös, mitä on niin kuin valtamediassa käyty nyt näistä alasammutuista Kiinapalloista, ufoista, mitä olikaan. Niin siinähän aluksi oli kauan, että ei kerrottu, mitä se on se juttu, koska haluttiin pelotella ihmisiä. Tuntemattoman pelko oli se, mitä ne koitti käyttää, mutta ei ainakaan mua pelottanut. Mut nyt on saatu ihmiset kuitenkin heräämään ja esittää kysymyksiä varmaan silloin, että hei, olisiko nämä sitten ollut niitä ja muuta. Sitten tietysti tuli, että ei hänä ollut. Et silleen ne koko ajan vedetään siimaa tarkoituksen väärään suuntaan. Sitten heitetään nyrkkinaamaan, että ei ollut, eihän tämä mitään ollut. Tämäkin oli feikkikuva ja annetaan joku kuva, että kerrotaan julkisesti sitä isoissa mediassa. Sitten pari päivän päästä, että joku tunnistautui sen kuvan tekijäksi, että oli feikki tai muuta. Näin on tehty. Ja valitettavasti myös on silleen, että on iso juttu, mitä on tapahtunut, on sitten uhkailtu tekemään väärä vala. Eli joku on sanonut, että joo, mä teinkin sitten tämän itse, tai huijasinkin itse tässä. Vaikka ei ole huijannut, koska on uhkailtu tekemään, sitten on pakko niin kuin vetää hiljaiseksi homma. Mutta joo, tässä on nyt tunnetumpia
maapallolla vierailevia lajeja. Eli on nämä Zetaretikulit tulleet, eli nämä Greialinet, Pleiadilaiset, Andromedalaiset. Nämä tosiaan kaikki nimi tulee siitä, mistä ne tulee. Eli Pleiadin tähti ja Andromedan galaksi, Orionin tähtikuvio, Siriuksen tähtijärjestelmä, Arcturuslaiset, niin edespäin. Ja nämä kuuluu sitten maailmanajan galaktiseen liittoon, paitsi orionilaiset setat ei kuulu, ne on vähän niin kuin itsenäisiä, ne ei kuulu siihen liittoon, mutta pleiadilaiset, andromedalaiset, orionilaiset, siriuksen, arcturuslaiset kuuluu, ja osa orionista vissiin, mutta ei setat, mutta joo. Niitä on yhtään sanoen 40 varuslajia, oliko enemmänkin, johtuu vähän lähteestä, mutta tämä perustuu nyt toi Familio Taiketa lähteeseen, nämä. Eli sinne Taiketa lähteeseen. Ja näitä sitten kutsutaan myös nimellä Elohimi. Eli Elohimi ei tarkoita sitä luojaa, vaan se tarkoittaa useita eri luojarotuja. Eli muun muassa Pleiadilaisia, Arcturuslaisia ja näitä. Mutta se menee aika diiviksi toi, niin hoitetaan se nyt tässä vaiheessa, että ei me yli hatun. Tässä on sitten näitä mun kokemuksia. Niin on tämmöinen humiseva UFO, mikä alkoi silloin 16-20-vuotias. Olin silloin porukalla kuitenkin, en muista asuinko vai olinko vaan auttamassa mattojen tamppamisessa silloin, mutta kuitenkin siinä olin käymässä ja tamppailin mattoa, oli talvi ja sitten yhtäkkiä yläpuolella rupesi kuulua semmoinen humina, kun siellä ulkona tamppaa mattoja. Pysäytin tamppaamisen, kuului sen vum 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 ja sitten mä katsoin yläpuolella ja se tulee suoraan yläpuolella se ääni, mutta siellä ei näy mitään, mutta niin kuin noin 5-10 metriä mun yläpuolella se ääni. Ei näy mitään. Mä katsoin ympäri, että voisiko naapurin pihalla joku kone päällä, mutta ei ole tuommoista konetta. En ole koskaan sitä ääntä kuullut, eikä ei ole semmoista konetta, eikä se tullut sieltä se ääni, vaan suoraan ylöspäin. Katsotaan ylöspäin, selvästi tulee ääni sieltä, mitä ei näy. Mutta tosta lähti, ja siinä niinä aikoina mä olin just paranormaalinen blogi, olinko vielä launchannut, vai olinko... Mä olin joko silloin just perustanut sen, tai sitten oli vähän sitä ennen tai jotain. Mutta kiinnosti nämä jutut silloin. Sitten on näkynyt tuommoista ns. Haamukasvot ikkunan takana. Noita valoilmiöitä on nähnyt todella paljon, muun muassa semmoisen valon, mikä on noin, sanotaan ehkä 4 kertaa tähdestä suurempi, liikkuu nopeasti vasemmalle, vähän kellertävä, yhtäkkiä jakautuu 2 osaa, että toinen puoli räjähtää vasemmalle, toinen puoli räjähtää oikealle, ei räjähdä, mutta lähtee niin kuin, jakautuu 2 osille, niin kuin eri suuntaan lähtee lentää todella nopeasti 2 eri suuntaan. En osaa selittää millään luollisella ilmiöllä. Sitten ekoja kertoa, kun pyysin, että kyllä mä uskon, haluan uskoa näihin ja haluan tietää näistä, niin ilmestykää minulla. Sori, otan vähän vettä, ääni menen. Kiinnosti hirveästi ja sanoin, että tulkaa vaikka propettamaan, että ihan sama, että haluan kontaktin. Tämä on niin tylsä planeetta, että tulkaa niin muodottaa. Niin tuli semmoiset hologrammikasvot seinään, mitkä näytti semmoiselta, mitä oli netissä nähnyt Pleiadilaisista kuvia. Tuli niin kuin hologrammina siihen, niin kyllä lähti paniikit päälle ja kyllä lähti nopeasti ne kasvotkin. Että silloin mä huomasin, että en ole kyllä valmis, en ole kyllä todellakaan valmis, vaikka luuli olevani. Mutta nykyään on mennyt aikaa eteenpäin, tuosta on nyt joku 15 vuotta tai jotain, niin on sitten enemmän tullut kokemuksia. Sitten oli tämmöinen lyyralainen, ehkä lyyrasta, punahyksinen nainen. Vaaleihoinen, mutta oli tosi punaiset hiukset ja heräsin mun sängystä. Tämmöinen tulee sitten ja mä oon jonkinlaisessa transsissa. En pysty liikkumaan, mutta liikutetaan siitä pois. Eli nostetaan, hän heittää mut suoraan lattialle, nostaa sit sohvalle aika mielenkiintoisesti. Niin no, se ei jaksanut mua suoraan nostaa, niin se nyt veti siitä sängystä sillä lattialle. Ei se mitenkään väkivaltaista sinänsä ollut se toiminta, mutta sille aika nopeasti homma toimi. Ja mulla oli semmoinen transsitila päällä, että oli todella miellyttävä olotila. Ja sitten mä olin silleen, että mitäs jos tää niinku lähtee tää olotila pois? Että mitäs mulla tulee normitila? Että mä halusin niinku kylmäkestäntä, en mä pelkää kylmäkestäntä. Sitä rupesi pelottaa tosi paljon siinä vaiheessa. Mutta sitä ennen me oltiin käyty keskustelua. Hän oli nostanut mut siihen sohvalle ja hän näytti mulle yhden tarotkortin, missä oli tämmöinen pan, eli niinku seksuaalisuuden jumala. Ja me sitten olin silloin aika sellainen viri, tai olin niin kuin nuori mies, mutta vähän hukas elämä naisten kanssa ja muuta. Ja hän sitten, tämä on vähän nolo juttu, mutta on pyrkinyt aina olemaan rehellinen ja kertoa silti asioita, vaikka olisi noloja, koska se on mun elämän tehtävä. Ihmisten pitää tietää, ja seksuaalisen ei pitäisi olla nolo asia myöskään, niin kerron joka tapauksessa, niin hänellä oli semmoinen sauva, semmoinen kivestä tehty sauva, ehkä noin parikymmentä senttiä. Ei mikään Harry Potter sauva, mikään keppi ollut, vaan semmoinen paljon lyhempi ja paksumpi, mutta niin kuin semmoista kiveä, semmoista oranssia kiveä.
ja hän sitten kosketti sillä mun penikseen, ja sitten käytiin keskustelu jostain, mitä mä en muista tarkkaan. Ja hän antoi yhden sanan mulle, mikä mä sitten myöhemmin sitten, kun oli sitten käynyt keskustelua näistä, ja hän antoi se Avalan sanan, ja sitten oli tämä kortti, mikä mulla jäi mieleen, se oli se pan, ja niin kuin seksuaalisen Jumala kuulee, niin sitten tietoa ymmärsi myös, että okei, että mä tavallaan niin kuin arkkityyppinä heijastan myös sitä, että on tullut oppia tänne myös seksuaalisuutta ja tälleen. Ja myös ongelmia siihen liittyen, että miten voi olla, kun on todella virilija, on yksinäinen ja ei löydäkään sitä kumppania tai ei löydä niitä seksuaalisia säätöjä ja muuta, niin on tullut kokea sitäkin puolta, että ei aina löydy. Että jos on joku seksuaalisen Jumala, että koko ajan homma toimii, niin sitten taas se on taas eri juttu. Eli on tullut haasteita myös. Mutta joo, niin sitten hän nosti mut sitten seisomaan ja sitten mä siinä mietin, että hei, nyt voi poista vaan tämä yhteys, niin hän sitten siirsi pöydän siihen väliin. Että oli selvästi paniikissa, jos mä herään, niin mä sanoin, että älä pelkää, että en mä sua lyö, että jos käy jotain, niin mä rupean pelkää ja mä menen paniikkiin ja mä menen niin kuin sikioasen, että ota jotain. Onneksi yhteyttä ei avattu normitilaan, vaan mut sammutettiin valot pois päältä mun päästä, ja, eli niin kuin nukkumatilaa, sitten mä herään saman tien sängystä sen jälkeen, eli mä en näe siinä mitään unias välissä, vaan valot sammutetaan mun päästä ja mä herään sängystä, muistan sen kokemuksen. Menen katsomaan, mikään esine ei ole eri kohdassa mun pöydällä tai mitään, eli luultavasti on palautettu ajasta taaksepäin. Ja mietit, mikä helmetin Avalon, en ole koskaan kuullutkaan. No meidän googlettaa sen, niin löytyy semmoinen myyttinen saari nimeltä Avalon. Eli on saattanut joskus olla se entisessä elämässä tai johonkin se liittyy. Monesti annetaan tämmöisiä sanoja, mitä en ole tiennyt, tai kertoa juttuja, tai näytetään juttuja, mistä en ole tiennyt, ja sitten selvitään Googlella, niin on olemassa muun muassa auringonpurkauksia, sillä on aikoinaan en tiennyt, niitäkin mulla on näytetty. Sitten on näitä orionlaisia on nähnyt, ja on otettu sitten näytteitä, tai niin kuin spermaa on otettu. Ja et mahdollisesti olen mukana sitten tässä hybridiprojektissa, ja ne tarvitsee apuna miksei sinänsä. Ja ne on skannannut mun huonetta muun muassa ja tällaista. Ja sitten on tämmöisiä pinteihin ollut, on näistä on kertonut, ne on semmoisia, tai ne lausutaan vissiin pontii, mutta mä lausun aina se pintiin, kun se on kirjoitettu tolleen, mutta kuitenkin niin, ne on semmoisia vähän niin kuin, ne on tavallaan jo niin kuin hybridilajeja, kun ne näyttää siltä just niin kuin sieltä ihmisten välimuoto, mutta ne on paljon ihmismäisempiä, ne on tosi lapsenomaisia ja todella hienoja. Ne on sitten näyttänyt mulle avaruutta vähän ja yhtä planeettaa ja sitten näytti visiossa silleen pikaisesti semmoiset kasvot ja mä olin, että mitkä nämä on, että nämä on kyllä tosi jännät. Ja sitten ne sanoi, että sun planeetalta, sitten mä tajusin, että ei vittu, että niinpä se on ja tuli oikeasti tippalinssiin. Tuli pieni itku siinä, koska mä tajusin, että se oli jotain niin primitiivistä, jotain niin jaloa ja kaunista samaan aikaan. Ja ne oli, niin kuin ne oli Triceratopsin kasvot. Mä tajusin, että siinä menee kolme semmoista niin kuin panssarimuodostelmaa vaan siinä päässä. Ja on semmoinen sarvisin keskellä ja isot silmät ja muuta. Ja se oli semmoinen vähän niin kuin vaalean sininen, että se oli jännä se väri kyllä. Ja kun sä sanoit mun planeetalta, mä tajusin heti, mulla kävi niin kuin lämpimät väreet nousi ja tuli tippaliissa. Että ei vittu, että toi oli niin kuin dinosaurus. Ja sitten mä menin vielä googlettaan, että oliko se Triceratopsi, kun mä olin lapsena tosi kiinnostunut myös noista, mulla oli esimerkiksi dinosauruskirjoja. Mä niin googlettaan, että muistinko mä oikein, muistin Triceratopsi, just sen näköinen. Että tommosia on näytetty. Ja sitten näitä erilaisia olen kohdannut sitten heräilotietoisuudessa, normioloissa. Ja sitten kanavointi on, välillä unissa näytetään asioita, herätetään, niin mä otan kanavointiyhteyden päälle, pystyn kysyä suoraan, että mikä sitä oli. Muun muassa näiltä Ponteilta juuri kysyin siitä, että mikä tämä juttu oli. Ja sit se, tai niin kuin oli eri juttu ja mun näytettiin nopeasti visioissa vielä toi dinosauruksen juttu ja tälleen. Sitten on näytetty aurinkoa suoraan edestä ja silloin nämä on näitä ekoja kokemuksia, kun vietiin suoraan ikkunan läpi ZV-avaruuteen. Aluksi se ikkuna vähän jousti, piti ottaa takapakki ja mennä uudestaan. Oltiin erilaisella värähtelytasolla, eli silloin niin kuin pystyy mennä seinistä läpi ja muuta. Ja mentiin sitten avaruuteen ja siellä suoraan auringon eteen. Ja mä näin, kun niitä purkauksia tulee auringosta. Ja en mä silloin ollut kuullut enkä nähnyt mitään auringonpurkauksia. Ei ollut mistään kiinnostunut silloin avaruudestakaan hirveästi. Ja siitä on joku parikymmentä vuotta aikaa tai jotain. Niin silloin mun selvisi, mä googletin auringosta kuvia, että hei tämmöisiä. Että on oikeasti olemassa tämmöisiä auringonpurkauksia. Ja se oli ainoa, mitä voi olla, kun mä näin sen auringon suoraan niin kuin avaruudessa. Mä vaan niin kuin kelluin avaruudessa ja näin sen. Että siinä on voinut joku aluksen ikkuna olla, mikä sitten on niin kuin ollut sillä, että mä en katsonut ympärilleni, eli saatoin olla aluksessa, mutta mä näin kuitenkin, tai saattoi olla, että mun tietoisuus vietiin sinne, saatoin olla fyysisesti, en tiedä, tässä voi keksiä monia selityksiä,
Mutta tämä oli taas yksi todiste itselleni, että kokemus oli aito, koska mä näin semmoista, mitä mä en ollut aikaisemmin nähnyt ja tiedostanut, että okei, että auringossa tulee noisia purkauksia, koronapurkauksia, auringonpurkauksia. Ja niitä oli paljon tuossa muitakin, mitä en varmaan muistanut kaikkea tuossa, mutta on kertonut ihan omalla kanavalla, YouTube-kanavalla Vesa Äijällä, nimellä löytyy Vespa Vesa Äijällä, niin olen kyllä kertonut niistä. Siellä on myös sellainen 5D-logikirja. Aina kun näitä sattuu, niin mä teen sitä videoa sinne 5D-logikirjan nimellä. Sieltä ihan niitä ekoja ei löydy, kun se eka kanava on poistettu valitettavasti, mutta on toi uusi, toi Vesa Äijällä kanava, niin sieltä löytyy tuossa toi humiseva juttu. Sitten noita aluksia tulee silleen myös, tämä on jännästi, varmaan joku teistäkin näkee näitä, että jos menee vaikka tupakalle yläpartsille ja pyytää, että näyttäytykää, niin tulee saman tien alus. Muu tulee sellaisia tähden kokoisia, todella pieniä. Saman tien tulee, sitten ne pystyy liikkuu jopa niihin suuntiin, mihin mä haluan, tai tehdä jonkun kierroksen. Aluksi ne alkoi silleen, että niitä tuli todella harvoin. Sitten ne alkoi silleen, että ne niin kuin meni, mitä ne meni, ja nyt ne menee niin tavalla, mitä mä itse haluan. Et niin on selvä psykologinen yhteys. Ensinnäkin ne tietää tarkkaan, mihin kohtaan mä katon. Ne tietää, mitä mä ajattelen ja kaikkea. Mutta mä oon miettinyt sitä, että onko näissä fyysisiä nämä alukset, että mitä ne onkin vaan psykologisia. Että jos ne laittaa vaan jonkun taajuuden mun niin kuin, silleen, että kun mä oletan, että mä näen, niin siihen ilmestyy just, että ne pystyy niin kuin morottele sillä tavalla, että ne ei joudu itse. Koska se olisi aika moista, niin kuin, että voisin nyt mennä ulos ja pyytää, että näyttäytykään, niin tulee saman tien niin kuin 3 sekunnin sisällä. Niin tuskin ne on niin nopea painaa jotain nappia ja teleporttaa jonnekin saman tien, että heti kun mä haluan, ja tuskin ne olisi mun pyöritettävissä, niin ehkä ne on jonkinlaisia psykologisia juttuja noin. Mutta toi isovalo, mikä jakutui 2 eri puolelle, se ei ollut sellainen psykologi, se oli paljon isompi. Ja silloin oli muitakin vilkkuvia valoja, mä kävin pyytämään mun kaveria silloin yläpartsilla, että nyt lentää valo, että tuuppas tänne näin. Ja sitten siellä oli toi vastapäinen naapuri oli myös siellä, ja se ei oikein, se oli vähän silleen, että mä sanoin, katsoppa tuonne, mikä toi on, niin se ei suostunut edes katsomaan. Se oli niin kuin, jotkut on oikeasti niin unessa, että ne ei näe näitä juttuja, koska ne ei haluaisi nähdä. Eli jos jotain vähän tapahtuu, niin tulee se pelko, koska se on luotu elokuvien ja muiden kautta ja propagandan kautta se, että ne olisi pahoja tai demoneita, niin kuin jotkut uskovaiset luulee. Raamatussakin oli enkelit ja demonit erikseen. Mutta se on se dualistinen huijausnäkökulma, että kun se on se sielutrappi, että kun ihminen kuolee, niin sitten joutuisi joko taivaaseen tai helvettiin. Sulla on tällainen 2 ovea, niin se on se sielutrappi, koska ei ole. Sä voit päättää ihan täysin, mihin sä inkaroinut seuraavaksi. Sä voit mennä toisiin. Valtavasti on tuhansia loputtavasti vaihtoehtoja. Sä voit syntyä vaikka 5D, 6D, 7D. Sä voit syntyä toisille planeetoille. Sä voit syntyä eläimeksi, niin edespäin. Ei ole mitään, että on vaan täysnäinen kärsimys ja täysnäinen niin kuin ilo. Musta tuntuu, että se on se sielutrappi just ne, että sulla annetaan 2 porttia, että sut saataisiin uudestaan tänne reinkarnaatiokieltoon planeetalle. Mutta tätä on muutettu jo, että ei hätää. Mulla olisi ollut sellainen 1,5 tunnin ufokollasi, mutta se ei mahdu tähänkään, että aika pitkiä nämä mun luennot näköjään. Mutta sen mä laitan sitten jonnekin jakoon sen, niin sitten tulee myöhemmin sitten informaatio. Ainakin Suomen Galaktisiiton jäsenille tulee se sitten. Ja nyt jos on jotain kysymyksiä, kommentteja, niin on mahdollista esittää vielä tähän. Eli mielelläni otan kysymyksiä ja kommentteja vastaan, jos jotain tulee. Eli nyt on niin kuin nämä matskut käyty. Miksi kaikki alinit näyttää samalta? Ei ne näytä. Niitä on kuule ihan semmoisia, mitä ei tunnista. Niitä on ihan robotin näköisiä ja sitten on semmoisia ihan niin kuin blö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 
havaintoja sitten kuvitettu, niin niitä on ihan monenlaisia. Mutta sitten on todella paljon näitä, mitkä on samaa geenipolia meidän kanssa, eli on näitä ihmisen näköisiä. Myös setat on osittain meidän kanssa geenipolia, mutta nehän on sitten vähän lyhempiä, isommat pää, isommat silmät. Mutta nekin on aika ihmisemäisiä, että on kaksi kättä, kaksi jalkaa. Mutta sitten on todella paljon näitä pleijanilaiset ja paljon näitä lajeja, mitkä on tätä samaa, niin kuin, että ei välttämättä homo sapiens, mutta homo jotain, jos halutaan näitä niin kuin tämmöistä termistöä käyttää, mutta ne on samankaltaisia meidän kanssa, koska ne on samaa geenipolia. Että enemmänkin me ollaan samankaltaisia heidän kanssa, koska me tullaan sieltä samasta kielipuolista tai niin kuin tälleen. Ja tähän loppuun sitten vielä paljon kiitosta. Ja nyt on mahdollisuus sitten on lahjoittaa massia, jos haluaa. Te voitte päättää ihan oman hinnan tälle webinaarille. Se voi olla 0 euroa, jos on sellainen rahatilanne tai mikä vaan. Se voi olla euro.
Se voi olla 10 euroa, se voi olla 100 euroa. Meillä on täällä nyt 44 ihmistä paikalla. Jos jokainen lahjoittaa euro, se on 44 euroa. Jos jokainen lahjoittaisi 10, se olisi 440. Jos jokainen lahjoittaisi 50, se olisi jotain pari tonnia. 1000 eurolla saisi jo tuommoisen P-tonnisen Nikon kameran. Se on niin kuin yksi, mihin mä haluaisin nyt säästää, niin on tämä. Siinä on 125-kertainen optinen zoomi, että saa tämmöisiä. Tämä on Nikon P-tonnilla otettu kuva kuusta. Että olisi hyvä sitten pongalla ufoja myös, koska sitten jos näkyy joku valo, niin on niin hyvät zoomi, että kyllä näkyy, että mikä siellä lentää siinä vaiheessa. Eli toivon todella paljon, että porukka lahjoittaa. Niin on mahdollista lahjoittaa sitten. Mä laitan linkin tänne tuonne chattiin tai sinne Q&A-juttuun. Ja sitten kun tämä lähetys katkee, niin se ohjaa varmaan sinne myös automaattisesti, mutta klikatkaa tuolta linkistä suomenkalastajaliitto.net/kiitos, se näkyy tuolla Q&A-jutussa. Niin siellä voi antaa sitten palautetta, mitä mieltä olitte tästä luennosta. Ja sitten voi myös, siellä on lahjoitustiedot sitten, että jos haluaa antaa tilisiirrolla tai mobiilepeillä, niin onnistuu. Kiitän todella paljon, jokainen euro auttaa eteenpäin näissä projekteissa. Ja näin voidaan edistää Suomen kalastajien liiton toimintaa. Tuossa näkyy meidän 3 jäsenlehteä, mitä on tällä hetkellä ilmestynyt. Eli kun tulee jäseneksi, niin saa digitaalisena saadaan kaikki, mitkä on ilmestynyt, ja sitten saa sen, mikä jäsenen aikana. Eli ainakin yksi tulee vuodessa aina. Niin jos nyt liittyy jäseneksi, saa noin 3, ja sitten tulee se 4 jossain vaiheessa sähköpostiin, kun se tulee. Siihen kuuluu tietty jäsenyskortit. Siellä on 2 eri jäsenystasoa. Siellä on sitten eksklusiivisia videoita ja kanavointiäänittäjä ja muita on sitten muun muassa kunniajäsenille. Perusjäsenille ei ole niitä ihan kaikkia, mutta siellä on muutamia myös niille. Sitten tuommoinen kanavointiopas tulee myös kunniajäsenille, että kerrotaan, miten voi kanavoida. Ja siinä oli taas 3. lehdessä oli sellainen typistetty versio myös tuosta, että jos haluaa vaan sen halvemman jäsenyyden, niin sen näkee kyllä sieltäkin. Mutta tämä on sellainen vähän isompi opas sitten toi, mikä tulee kunniajäsenille. Eli voi liittyä jäseneksi myös sitten Suomen Galaktinen liitto.net-sivulta. Siellä lukee enemmän sitten, mitä jäsenyyteen kuuluu. Kiitos teille, olette mahtavia. Laitoslinkki löytyy tuolla. Se on morjes. Suomen Galaktinen liitto hallitsee avaruusuutisointia. Eipä juuri iltaiset ja muut kerro näistä yhtään mitään. Ja mulla on tossa nyt vähän Suomen Galaktisiitolle jäsenkortteja on menossa postiin tossa samalla sitten. Tää on tää, mut me ei vielä tiedetä. Katsotaan mitä aikaa menee, mut kuitenkin nää on mennyt. Tästä on todiste, että tää on tää. Ja FinFast tulee näyttää todella paljon teille juttuja.